Aano, miksi sä tulit vasta nyt? Sori, mä unohdin. Mä nukuin pommiin. Aano, ei haittaa. Mua vähän huolestuttaa Kanerva. Niinpä, mihinkähän se on mennyt? Varmaan jonnekin mettään ja on haavoittunut tai jotain. Niin, mutta entä hänen omistaja, mitäköhän se on hänelle tehnyt? Niinpä. Pitäis mennä ehkä ettiin. Mennään. Sillä hän oli karmiva ääni. Aano, kuulis sä ton? Joo. Hevonen. Se oli ihan niinku... Se oli ihan Kanerva. Mennään. Se on Kanerva. Mitä ihmettä sillä on tapahtunut? Mä en tiedä. Viedään se heti tallille. Joo. Mulla ei oo päitsiä. Mä jään vahtimaan, käy hakeen päitset. Selpis. Aada, nyt lähdetään viemään. Joo, mennään. Let's go. Ei mitään Kirtta, mä ootan teitä. Joo, hyvä. Siis mitä? Mitä? Onks toi Kanerva? On, älä koske siihen. Sillä on tosi paljon haavoja. Viedään Kanerva pesulle. Joo. Viedään Kanerva Donnan kanssa samaan. Joo. Ehkä se vois mennä sen vanhaan aitaukseen niin kauan, kunnes meille tulee se uusi hevonen. Sä olet siellä turvassa. Mennään illalla tutkimaan paikkaa, mistä löydettiin Kanerva. Joo, todellakin. Mene sä hevosen kanssa, niin mä voin tulla sun kyytiin, jos tulee ongelmia. Onpas täällä pimeää, ei näe mitään. Mäkään en näe yhtään mitään. Mikä ääni toi oli? En tiedä. Mennään äkkiä muualle. Rosa! Mä kävelen vaikka tälleen. Mä kävelen vaikka sitten näin. Sattuko? No ei se nyt mitenkään vaarallista ole. Joo, mä menen kattoo Donnaa, jos sä selviät itse. Joo, selviän mä ite. Mä menen kattoon Kanervaa, sille pitää Joo, mä autan sua vähän kävelissä. Kiitti. Mun pitää kai mennä putsaamaan ne Kanervan haavat. Niin, mutta se oli niin outoa, sika outoa, että niinku se hevonen vaan sillä niinku tuli siihen ja sit se vaan hirnahti sulle ja sit se meni sun nilkan päälle. Niin se oli oikeasti aika karseeta. Mä en tiennytkään, että Donna mua tiputteli. Se varmaan säikähti. Niin. Donna, mitä sä siinä teet? Donna! Se vähän karkas ja mä aukasin vähän ovea ja sit se vaan ryntäsi siitä. Tuppa tänne nyt. Ei voi mitään. Mennään taas tänään illalla tutkimaan, mutta vähän varovaisemmin vain. Ehkä. Kanerva, sut pitää nyt viedä karsinaan.